7-vuotiaalla Kasperilla todettiin syntymässä harvinainen OI-oireyhtymä. Luiden murtumaherkkyys on sairaus, ja se muutti koko perheen elämän. Kasperi ei voi koskaan pelata jääkiekkoa. Siitä huolimatta Kasperi on kova kiekkomies ja iloinen nuori lätkäjätkä, joka fanittaa Raskin veljeksiä ja haaveilee GM:n urasta. Hockey Corner ja Pietarinkadun Oilers järjestivät Kasperille ja koko savolaisen perheelle unohtumattoman päivän Helsingissä. Ollaan täällä stadin parhaassa kiekkokaupassa Hockey Cornerissa ja tässä mennään torstai-aamuun ja meillä on tulossa nuori reipas poika Kasperi kohta käymään täällä liikkeessä ja luvassa on muutenkin aika mielenkiintoinen päivä ja tulee tapahtumaan kaikenlaista jääkiekon ja elämää ympärillä ja niin kuin sanoin, huikea päivä varmasti luvassa. Moi. Moi. Moikka. No niin. Tulitte paitaa hakemaan vai? Juu. Jos se olisi nyt valmistunut sitten. No niin. Joo, tuli eilen iltapäivästä. Okei, loistavaa. Kato. Tassu. Wow. Onko se semmonen? Onko hyvä? No niin. Oliko se semmonen kuin kuvitteli? Siitä, otatko se siihen syliin? No niin, ole hyvä. Kiitos. Hockey Corner ja Pietarinkadun Oilers olivat järjestäneet lahtelaisperheelle monta erilaista mukavaa yllätystä. Terve! Terve. Mitä äijät? Mitäs tässä? Moi. Terve. Oots Kasperi? Joo. Moi. Noniin. Janne. Moi. Äijä sai uuden hienon paidan. Tosi hieno. Tossa on Esa. Mä oon Tikkaisensa Pietarinkadun Oileisessa. Terve. Moi. Sulla on muuten aika hieno pipokin. Tosi siistiä. Sanotaan muillekin moikat. Moi. Moi. Janne, moi. Moi Nikki. Morjesta, Savolaisen. Terve. Terve, Tikkaisensa. Terve. Moikka Terve, Tikkaisensa. Hei, Tikkaisensa. Terve. Moi. Moi. Jännittääkö tänään? No vähän. Vähän. No, hyvä. Mitä sitten tulitte hakemaan tuota Joonaksen paitaa? Onks mitään muuta mielessä? Onko ohjelmaa? Helsinki-reissua? Nyt teillä on aikaa kuitenkin. Vapaa päivä koulusta. Joo. No niin. Just saivat kuulemma Mitä hoitaneet meillä sit vois olla? Niin. Vaikka saamu päästä kattoo ehkä peliäkin. Vähän ujostuttaa. No jos ei oo nyt mitään hirveästi kiireitä, niin jos lähdetään käymään tuossa hallilla, kun ollaan tässä Hockey Cornerissa 500 metriä Helsingin jäällä. Lähdetään kattelemaan, mikä siellä on meininki. Okei. Onko hyvä? Siellä vaikka meni IFK jäälle. Me ei sitä tiedä. No lähdetään kattoo. Ei. Sillähän se selviää. Häh? Joo. No niin, hyvä. Hyvä. All right. Cornerista matka jatkui Nordikselle ja Kasperilla ei ollut vielä tietoa, mitä Helsingin jäähallilla odotti. Oilersin perinteiset aamujäät olivat juuri päättyneet ja Kasperi pääsi tapaamaan joukkueen pelaajia, kuten JVG:n Jarea ja Ville Gallea. Vähän tiukkoja juttuja tämmöiset, kun on sairauksia ja muuta, mutta kiva nähdä, että hymyä huulilla ja ampalla heti. Todellakin. Ei siinä mitään, huoli pois. Kerran täällä vaan ollaan, että turhaa sitä rupee murehtimaan. Että Kasperilla on homma jiirissä. Miten se jotenkin aina tuntuu, että semmoset jampat, tämmöiset Kasperit ja muut, kenellä voisi olla jotain oikeat syytäkin olla vähän huonolla tuulella välillä, niin ne ei ikinä ole. Niin kai sitä oppii sitten ole murehtimatta niin kuin pienemmistä murheista ja nauttii tietsä, siitä, mitä on tietsä, sillä hetkellä. Turha se on pienistä murehtia, että voisi asiat olla huonomminkin. Niin meille kaikille aika paljon voidaan ottaa oppia näistä. Nimenomaan. Seuraavaksi paikalle saapui toinen Kasperin idoleista, IFK-hyökkääjä Joonas Rask. No miten menee?
Hyvä. Olitteko te tuolla Jeren kanssa treenaamassa? Joo. Olitte? No niin, se oli kiva. Hyvä. Mitä oot saanut kiekkoja? Kenes nimmarit niissä on? No vähän kaikkea. Haluatko meikäläisiä? Vaikka. Onks kynää? Tässä olisi tämmönen Kasperi hommasi tämmösen aika hienon paidankin. Oho! Te voitte miettiä, että mihin kohtaan siihen voisi. Mihin sä haluat nimmarit? Numeroon. Numeroon. No niin. Mihin tähän? Tähän ylös. No. Olepa hyvä. Kiitos. Nyt sait siistin paikan. No niin Joonas, playoffeihin mennään ja tietysti kauden tärkeimmät pelit ja muut meneillään, mutta nyt ollaan tässä oltu vähän vielä paljon tärkeämpiä juttuja äärellä ja ympärillä. No juuri näin, että se mitä hommaa me tehdään, niin se on vaan urheilua ja peliä. Että kyllä tällaiset asiat, kun pystyy auttamaan muita ihmisiä, niin on hienoja juttuja. Niin tässä on, pikku Kasperi on kova teidän Raskin veljesten fani, se on aika hauskaa, että on Broidi ja sun ja sitten tietysti hän on aina maalissa välillä ja kentällä välillä, se varmaan tuntuu ihan makealta. No totta kai, että onhan se hienoa, että jos pystyy omalla tekemisellä auttaa jotain ja sitten siitä saa toiset tsemppiä. Että hyvä, että Tuukka on maalissa ja minä olen kentällä, niin pystyy leikkiä tai vaihtaa aina roolia, että välillä maalissa ja sitten välillä kentällä. Niin tuossa annoit ton paidan Kasperille ja nimmarit tietysti ja näkee pienestä nuoresta miehestä on kova fani ja iloinen ja varmaan aina näitä hienoimpia hetkiä kun näkee, että voi tuottaa toiselle hyvän mielen. Joo, kyllä siitä tulee itsellekin suunnattoman hyvä mieli, että pystyy jollekin muulle antaa hymy huulille. Että kyllä se on hyvä, että positiivisella mielellä kun menee eteenpäin, niin yleensä silloin hyviä asioita tapahtuu. Että ei muuta kuin hymy huulilla ja railakkaasti eteenpäin. Hyvä. Helsingin IFK oli totta kai hienosti mukana Kasperin päivässä ja edes elintärkeä ottelu illalla ei vaikuttanut asiaan. On ollut erikoinen kiva päivä, että tämä niin kuin Pietarinkadun Oilersin HIFKin organisaatiolta niin aivan loistava juttu ja ennen kaikkea Hokikornerilta Jyri Penttilältä niin upeasti järjestetty homma. Tämä on niin kuin mun mielestä sellaisen yhteisöllisyyden paras puoli. Pyritään tällaisille haasteellisessa elämäntilanteessa oleville lapsille, nuorille sitten toteuttamaan niitä haaveita, mitä kullakin on. Tämä on upea päivä ollut tähän asti. Kiitos. Vierailimme myös IFK:n toimistolla, jossa Kasperi sai neuvoja tulevaa GM:n uraansa varten. Jere Myllyniemi tuli moikkaamaan Kasperia ja kertomaan maalivahdin arjesta. Kasperi esitteli Jerelle myös omia varusteitaan. Kasperin ja savolaisen perheen spesiaalipäivä jatkui automatkalla kohti salaista määränpäätä. Oli aika hienoa, että se Joonas tuli moikkaa sua. Se vaikutti aika kivalta jätkältä. Jep. Mennäänkö pistää se paidan päälle peliin? Joo. Hyvä idea. Karavaani saapui Herttoniemeen ja Janne Kiema johdatti joukon ovelle, jonka takaa löytyi IFK:n huoltaja Bona Hallikainen. Bona maalaa maskeja monille maalivahdeille NHL:stä lähtien ja Bonalla olikin Kasperille todella mieluinen yllätys. Sanoit, että se Raski on sun lempiveska, niin mä ajattelin tehdä sulle Raskin vähän semmosen replikan maskin sitten. Miltä se kuuluu? Oho. Niin toi Vooli, just teille juttelin tonne Voilille, kun tää tuli ilmi tää juttu, niin Vooli lahjoittaa sulle
maskin siihen ja maalaan sitten. Mitäs sä sanot? Oho. Ei mitään niin. Se on ollut niinku, se toivoi joululahjaksi raskin maskia, mutta eihän me niinku pystytä semmoista niinku toteuttamaan. Voi et. niin, sitten ostettiin sellainen hätäinen maski sille, mihin nyt isä joutui sit maalaan sen ristikon kultaisen. Joo, se on vähän haastava siinä. Voolillakin oli yksi kultainen häkki oli enää jäljellä. Ja se lähti sieltä eilen tulee sitten. Heti kun mä saan, pannaan sitten matkahuolloon tulee tai postista ja mitä vaan katsotaan. Joo. IFK-kärpätottelu oli illalla vielä edessä. Vanhan mestarin Ari Valliinin kanssa ensin TV-puolen asiat kuntoon. Sen jälkeen Rolle IFK:lta toi Kasperille upean paidan. Kornerista sopivat patjat jalkaan ja kohti alkulämmittelyä. Alkulämmittely hoidettu. Nyt edessä oli aloituskiekon pudotus täpö täydessä Helsingin jäähallissa. Kasperilla ei päätä palele ja hermo kestää niin kuin veskareilla kuuluukin. Peliä siirryttiin seuraamaan aitioon, jossa vieraili vielä pelin aikana muutamia tuttuja. No niin, mitäs sitten itse Kasperi Sankari, mitäs sä nyt analysoit tätä päivää? Tää on ollut aika hieno päivä. Niin jo. Ollut kivaa ja eikö sua väsytä yhtään? No vähän. Mitäs toi peli? Se meni just niin kuin oli ajateltu. IFK voitti ja kaikki oli hyvin. Pelasko Joonas hyvin? Joo. Pakkohan se on pelaa hyvin, jos ne voittaa. Ja pelit jatkuu IFK:lla ja sulla jatkuu lätkäseuraaminen ja me jäädään venailemaan sitä raskin maskia, kun se tulee sieltä joskus, eiks niin? Jep. Mitäs mieltä sä oot tästä? Lätkä on kivaa ja tämmöisiä päiviä, niin kuin isä sanoi ja äiti, niin kannattaa aina haaveilla ja unelmoida, niin ne voi joskus toteutua, eiks niin? Joo. Hyvä. Aiks mennä huomenna kouluun? Joo. Hyvä. Koulu on tärkeä. Lätkä on toka tärkeä. Joo. Hyvä. Kiitoksia. Näin tää hieno ja pitkä päivä, mitä tässä on vietetty ja menty aika kiireellä välillä ja aika tunteikkaissa tunnelmissa, niin se alkaa olla pikkuhiljaa kääntymässä kohti yötä. Savolaisen perhe, Kasperi ja Niklas ja isä ja äiti hyppäs autoon ja lähtee kohti Lahtea ajelemaan ja varmasti on mielet ja sydämet täynnä asioita siellä ja riittää paljon ajateltavaa pitkäksi aikaa heillä ja toivottavasti se positiivinen asia ja asenne, mitä tästä on tänään saatu, niin kantaa heillä vielä pitkälle. Ja Kasperilla edessä paljon tiukkoja lääkärikeikkoja ja hoitoja ja ehkä hänkin jaksaa niitä sitten paremmin. Ja jännä ollut nähdä tässä ja itse kun saanut olla mukana miettiä, että toisella perheellä on vaikeuksia ja haastava tilanne, niin he on yltiöpositiivisia, iloisia, hyvällä asenteella ja enemmänkin levittää sitä muihin ja tartuttaa sitä meihin kaikkiin muihin sitä asennetta ja positiivisuutta. Ja se on ehkä se hienoin asia, mikä tässä asiassa ja hyvän tekeväisyydessä ja myös jääkiekossa ja siinä yhteisöllisyydessä on pääasia, että tässä on Hokikornerista lähdetty ja Pietarinkadun Oilersin avustuksella ja myös Helsingin IFK on tehty kaikenlaista hienoa ja iso kiitos kaikille ja miettikää kaikki itsekin, ketä voisitte ehkä auttaa tai kuka sitä apua tarttisi. Se tuntuu itsestäkin aika hyvältä joka kerta. Nyt hyvää yötä.